Tänään meillä on testissä kuudenteen sukupolveen ehtinyt Volkswagen Multivan, joka on pakettiauton pohjalle tehty 7-paikkainen tila-auto. Kuten ulkonäöstä voi päätellä, auto perustuu Volkswagen Transporteriin, mutta tässä versiossa kuljetustila on muutettu ylelliseksi matkustamoksi. Mallin pitkään historian haluttu kunnioittaa retrohenkisellä erikoismallilla, jonka perottaa muun muassa kaksiväristä maalauksesta ja kromivanteista. Moottorina koeajoautossa on 2-litrainen kaksoisahdettu diesel, jonka teho lukemat on 204 hevosvoimaa ja 450 Nm vääntöä. Vaihteistona on 7-pykäläinen DSG-20 automaatti ja testiversio on varustettu vielä nelivedolla. Siirrytään täältä Haikon maisemista kohti Premier Parkia katsoa, miten Multivan selviää ääritilanteista. Sisätilojen yleisilmeltään Multivan on hyvin henkilöautomainen. Täällä on paljon tuttuja komponentteja muusta mallistosta. Keskikonsoli on hyvin laadukkaan, moderni ja tyylikkään näköinen. Sähkösäätöstä penkistä löytyy hyvät säätövarret ja ratista on tarpeeksi liikevaraa, niin tästä lähdetään liikkeelle. Kaiken muiden herkkujen lisäksi täältä löytyy myös säädettävä alusta, mikä tietysti aika harvinainen lisävaruste tämän tyyppisissä autoissa. Aloitetaan kurvahallut, komfortti eli mukavuusasetuksilla. Moottori pyörii hyvin alhaisella kierrosluvulla, vaikka tässä mennään melko jyrkkää ylämäkeä, niin laatikko heittää alle 2 tonnia isompaa pykälää ja matalien kierrosten myötä moottoriäänet ei juurikaan kantaudu sisätiloihin. Ohjaukseen on jätetty sopivasti vastetta. Mä ainakin tykkään tämmöstä pikkusen jämäkämmästä ohjauksesta, sitä kautta siihen tulee hyvä tuntuma. Näin maantiellä auto menee todella nöyrästi, myös keskialueella ohjauksessa on hyvä tuntuma. Maantieajossa Multivan ei kyllä yhtään häpeä hyvien henkilöautojen ajominaisuuksille. Tää on todella helppo ajettava ja ison ikkunapinnan ansiosta täältä on vielä hyvä näkyvyys joka suuntaan. Tosin aika massiivisen kokoiset sivupeilit jättää aika ison katveen taakse. Komfortti-asetuksella auton alusta tuntuu erittäin mukavalta näin maantien nopeudella. Auto menee hyvin lepposasti. Ohjaus ei yhtään hae urion mukaan. Hyvin lepposa matkakumppani. Okei, nyt ollaan sitten Premier Parkissa, niin käydään katsoa, miten Multivan ja tiukka rata sopii yhteen. Tässä kohtaa lyödään vaihteisto sporttiasennolle ja laitetaan nyt tästä kaikista sporttisinta asetusta. Nyt kun päästään sitten avaamaan kaasua huolettomasti täällä tiukkojen kaarteiden välissä, niin huomataan, että koneessa on hyvin voimaa vääntöä. Vetää sitkeästi aina läpi koko kierrosalueen, aina tuonne reilun sataseen saakka, mikä täällä saadaan huippunopeudet nousee. Voisi kuvitella, että tämän kokoluokan auto melkein kaatuisi täällä radalla, mutta täällä on todella tukeva alusta. Ei oikeastaan juuri yhtään kallistele eikä keinu täällä tiukossa karteissa. DSG-vaihteisto vaihtaa todella terävästi ja huomaamattomasti, eli tässä taas DSG laatikko on ottanut askeleen eteenpäin, vaihtotapahtumaan saatu pikkusen vielä jopa nopeammaksi, mitä se on aikaisemmin ollut, ja samalla sitä on saatu myöskin pehmeytettyä. Pitkässä vasurissa keula aavistuksen verran lähteen puskee, ei mitenkään häiritsevästi, ajovakautus on hyvin kuitenkin ajan tasalla, ottaa hyvin pehmeästi homma haltuun. Iskari pattiin tullaan täydellä kaasulla, Multivan selvittää sen täysin eleettömästi. Jousitus nielasee käytännössä patin kokonaan, kori ei heilahda kertaakaan liikaa. Oikein vasen yhdistelmässä tulee esille normaali henkilöautoa pidempi akseliväli. Ottaa pikkusen kauemman aikaa ennen kuin saadaan auto muuttaa terävästi suuntaa. ESC-testiin otetaan vauhtia 70 km/h. Ajovakautus tulee saman tien ensimmäisen ratin käännön jälkeen mukaan. Auto jarruttaa todella voimakkaasti, pysyy hyvin tasapainoisena. Etu- eikä takapää ei lähde yhtään luistaa. Ei voi kuin hämmästellä, että kuinka tasapainoinen ajattava tämän kokoluokan auto on radalla ääritilanteessa. Ja niin kuin maantielenkki osoitti, niin Multivan on hyvin henkilöautomainen ajattava. Moottorin vaihteisto voimansiirtolinja kokonaisuudessaan toimii vielä loistavasti yhteen. Volkswagen on jälleen kerran tehnyt loistavaa työtä.